Morjesta! G-Mersu on taas otettu ajoon ja sehän tarkoittaa sitä, että me lähdetään upottaan tää Mersu suohon samalla lailla kuin viimeksi. Moni teistä varmaan saattaakin muistaa, mitä viime kerralla kävi, kun lähdettiin ensimmäistä kertaa kunnostuksen jälkeen koittaa, miten tää G-sarjan Mersu kulkee maastossa. Tää autohan upposi akseleita myöten suohon, ja sitten kun lähdettiin vinssaamaan, niin köysi katkesi. On. Oho, no nyt meni poikki. Siitähän tuli sitten loppujen lopuksi melkoinen pelastusoperaatio, että saatiin tuo auto tuolta hinattua pois. Talven aikana tähän autoon on kuitenkin nyt ilmestynyt uusia vikoja. Esimerkiksi tätä Vinssin narua ei olla ikinä korjattu. Startti on niin loppu, että se jaksaa just pyörittää tätä moottoria. Tää vuotaa reilusti öljyä, ja tässä on myös muutama muukin ongelma, joka odottaa ratkaisua. Jos me saadaan ne tänään korjattua, niin me lähdetään uudestaan koittaa. Mennäänkö me sinne samaan Varmaan samaa reittiä. Mennään koittaa sitä samaa reittiä uudestaan. Ja tällä kertaa me ei mennä yksin sinne, vaan meille tulee mukaan myös meidän rakas hitsari, eli Luke. Sillähän on oma hiluksi, joka on myös semmonen enskapeli. Jos jäädään jumiin, niin se saa sitten hinata meidät pois. Tai jos... Se jää jumiin niin niin, katsotaan mitä tästä tulee, mutta homma on jonkun verran. Joten... Ei muuta kuin auto sisällä. Tehdäänpä lista, että mitä meidän pitää tehdä. Joo, täällä meillä onkin joku vanha lista. Mutta... Tähän me voidaan ottaa pois, koska nyt on aika korjata G-Mersu. Eli ihan ekana meillä on Vinssin naru on mennyt poikki, tuolla meillä on uusi, joten se täytyy vaihtaa. Tosta ei saa mitään selvää. Mun mielestä saa hyvin selvää. Meillä on raju öljyvuoto, se pitää korjata. Oho. Sitten meillä on oven tiivisteet, tulee vedet sisälle, ei hyvä juttu. Tarvitaan lukkoon näppylä, koska nyt siinä ei ole minkäänlaista, niin on tosi hankala saada lukot päälle. Tikkaat on irti, ne heiluu kuin mikäkin tuolla perässä. Ne pitää saada kiinni. Sitten yksi tosi tärkeä ominaisuus, mikä pitää olla joka autossa, niin pyyhkiät. Ai niin joo. Ei sano mitään, vaikka viiksistä vääntää. Starttimoottori, toivotaan, että se korjaantuu sillä, koska tuo on erittäin ikävä tällä hetkellä. Ja sitten viimeisenä hommana puslat vaihekeppiin. Täällähän meillä on nyt uudet osat. Voitais tehdä vähän unboxingia ja katsoa, että mitä täältä löytyy. Mä veikkaan, että täällä meillä on uusi naru meidän Vinssi. Oi, kato. Oho. Punainen vielä. Oi, kato. Koukkukin löytyy. Tämähän on viimeisen päällä. Sitten täällä meillä on uudet näppylät lukkoihin, koska tällä hetkellä ei ole minkäänlaisia. Uudet oven tiivisteet, niin ei tule ehkä vedet sisällä. Ja täällä meillä on tämmönen pömpeli. Oho. Uusi startti. Ja mistä se on? Se on tuolta Trodolta. No niin. Sieltä löytyy. Aloitetaanko me jostain ikävästä hommasta? Joo, vai helposta? perinteisesti. Joo, ikävä. No, miten olisi vaihekepin puslat? Se on aika hankala. No joo. Siellä on kaikki paikat öljyssä. Niin. No joo. No niin, täällä meillä olisi nyt uudet puslat. Viktor löysi nää jostain. Voidaan tehdä nopea esittely. Aivan älytön soppakauha. Kattokaa tätä. Nyt meillä on vielä lyhyempi vaihekeppi, mutta jos tähän laitettaisiin vakio vaihekeppi ja kun laittaa ykkösen, niin se ottaisi kiinni tonne muoviin. Tää ei oo hyvä. Sitten tuo vuotaa niin paljon öljyä, että saattaa olla aika likainen homma, mutta... Joo, täällä ei oo puslaa jäljelläkään. Eikä? Ei, näähän heiluu ku... No mäpä tuun kattoo Joo, sen. tuppa katso. Kaarvertikalista päivää. Päivä. Täällä ei kyllä hyvältä näy. Tää on ihan öljypaskissa ja naftassa. Niin, joo. Onhan se väliä. No kato nää joka ikinen näistä. Kato. Vaihe. Joo, otetaan puslat pihalle ja laitetaan uudet sisään. No niin, se on siinä. Revitään irti. Eli seuraavaksi meidän pitää saada yksitellen nämä kaikki 3 vartta täältä irti. Tässä pitää kuitenkin olla aika tarkkana, koska jos nämä varret laitetaan väärään asentoon, niin silloin vaihteet ei tulekaan enää toimimaan. Panko on ylpeä. Joo, kato, siinä on meidän pusla. Kato siinä. Sitten toinen puolisko. Niin se on 2 osassa. Oh, Miksi? se on ihan rikki. Tippuu kilo hiekkaa. Laita suojalasit päähän. Älä on niinku Aatu. Vois. Safety first as always, eikö ne niin aina puhu? Joo. Välillä se vaan unohtaa. No niinhän se aina välillä. Joo, kato.
Noin. Otetaan pöydälle ja vaihdetaan. Noin. Sitten vaan painellaan uusi kumi paikalle. No niin, sehän on siellä. Sitten vaan laitetaan kiinni ja tehdään sama homma vielä 2 samanlaiseen. Sitten voidaan siirtyä seuraavaan työvaiheeseen. Oi saamari. Onko kiva touhua? Tätä naftaa valuu mun naamaan. Sitten kun muistaisit, että miten päin tää oli. Näin. Nätti pykältää tämän jälkeen. Ei oo aivan väliä enää, ehkä. Joo, eikö se ole nyt aika lailla oikein? Toivottavasti oikealla boorilla. Kyllä se pitäisi olla. Kohtahan se selviää, onko nää oikein. Nyt vaan kiristetään tää varsi takas paikalleen ja laitetaan tää vaihteen siirtäjän tanko siihen kiinni. Sitten vielä tehdään tää sama homma 2 eri otteeseen. Miksi se näyttää tolta? Kato. Tollakin me ollaan huudettu. Tällä me ollaan ajettu. Ne on ollut kaikki 3 tämän näköisiä. Siinä on meidän pussilla. Hyvä pussi. Puolet on jäänyt tuohon. Ei muuta kuin naputellaan tästäkin tuo pihalle ja tungitaan uusi sisään. Se on kyllä jännä, miten tää vaihelaatikko on vielä toiminut, vaikka nämä puslat on ollut aivan loppu. Tämän takia mä suosittelen sullekin, että tarkistat aina auton historiatiedot etukäteen, varsinkin jos oot ostamassa jotain uudempaa autoa. Car Verticalilla tää onnistuukin aika helposti, koska rekisterinumerolla tää antaa sulle kattavan raportin auton historiasta. Täältä voi esimerkiksi selvitä, onko auto joskus kolaroitu. Tää GLC Mersu on ollut aika pahassa kolarissa täällä Suomessa, ja raportti on jäänyt tästä merkintä, että se on ajettu lunastuskuntoon. Jos tää kyseinen auto on korjattu vaikka huolimattomasti, niin uudessa kolaritilanteessa tää voi olla aika vaarallinen. Monesti näistä kolareista saattaa myös löytyä kuvia, ja tää on aika iso apu silloin, kun oot hankkimassa uutta autoa. No niin, sitten olisi viimeinen pussla paikallaan. Ei muuta kuin lyödään kiinni, mutta muistetaan, että safety always first. Raportista voi myös paljastua, onko kilometriä joskus ruuvattu taaksepäin tai jos auto on joskus ollut varkailla. Jos epäilet, että sun auton historiassa voisi olla jotain epäilyttävää tai oot ostamassa uutta autoa, niin suosittelen, että tarkistat aina historiatiedot etukäteen. Kuvauksesta löytyy myös linkki ja muista käyttää alennuskoodia huijaus, koska sillä saat 20% alennusta näistä raporteista ja voit välttää sen, ettei sua enää koskaan huijata autokaupoilla. No niin, no romut on ne asennut. Onko kiinni? Oh. No niin. Ihan Toimiiko vielä? Sulla on vähän likaiset vaatteet. toimii. No se on hyvä. No niin. Muuta kuin huuattavaa. Sitten varmaan startti seuraavaksi. Mutta ennen kuin me voidaan pultata se tuolta irti, niin pitää kuitenkin päästä käsiksi kaikkiin startin sähköihin. Silloin kun me rakennettiin tää Mersu, niin me asennettiin tänne tämmönen Bemari ilmansuodatinboksi, ja tää pitää nyt ensiksi saada täältä pois alta. No niin, joo, kato, tätä on vähän modattu. Täällä on... Mut se on maukas. Joo, tää on tukittu tää toinen lähtö ja sitten vähän. Mut joo, tämmönen piti jostain väsätä. Tänne starttiin siis menee tämmönen paksumpi virtakaapeli, jonka lisäksi täällä on vielä tää pienempi heräte. No aika helppo ottaa nyt tästä irti, ja nyt me voidaan pultata tää moottorista pois. Victor kuitenkin löysi täältä auton alta nyt jotain, mitä täällä nyt ei enää kuuluisi ehkä olla. Tää löysit jotain. Joo. Jotain mitä täällä ei kuuluisi olla. Ei oo maalattu. Täällä on joku lappu tehty eikä oo maalattu. Eli jostain kumman syystä silloin vuosi sitten, kun me hitsailtiin tätä Mersua, niin tänne on nyt jäänyt yksi hitsauskohta kokonaan maalaamatta. Eli ruostehomma on nyt tiedossa, mutta nyt on aika ottaa startti irti täältä. Oi menikö räikkä vai tää? Ei lähti se. Joo, no niin. Tossa on siis 1 jatkoa peräkkäin ja sit vielä se... Niveli siellä. Lähtisikö koneella nyt? Ei me mitään koneella. Eikö? Vaikka ne on hankittu. Tuupa. Romahtaako se nyt sieltä alas? Joo. Oi! Oi! Meni sormi tonne väliin. Oi! Tuo näyttää vähän eriltä. Ei, tää on sama. Joo. Se on sama kaikissa. Hetkonen. No niin, tilanne on siis se, että tuo on toiseen Mersuun vissiin. Onko tää nyt?
Sehän on sinne. Se on tähän auto. Niin, joo. Mutta missä se oikein on? mutta eikö me olla G-hen tilattu? Joo, mutta nyt tää on kyllä ihan finaalissa. Käsi meni ihan pilalle. Mutta mennään eteen. Se on varmaan tuolla meidän varausa huoneessa. Hetkone. Täällä on nyt näitä raatoja vaikka kuinka. Ei. Enkö mä tilannut siihen? Mun mielestä sä tilasit sen. Nyt kyllä herää epäilykset peikko. Epäilysten peikko herää. Mut kun se on jossain täällä se startti. Miten voi mennä startti hukkaan? Ei peijoni, täälläkin on joku startti. Se on samanlainen. Joku Torvi on tilannut 2 samanlaista starttia. No joo, startti oli nyt väärä, eli projekti on keskeytetty ja auto jätetään nyt seisomaan. No ei oikeesti. Kävi aivan... Mikä romu siellä tulee? Mersu. Kävi aivan älytön tuuri, koska siis Trodolla on 90 päivän palautusoikeus. Mä tilasin nuo helmikuussa ja ylihuomenna on se viimeinen päivä. 88 päivää on nyt mennyt, kun katsottiin. Niin Miten voi olla niin kauan? Saadaan ehkä startti vielä palautettua. Ja No mä laitan viestiä. Mä en tiedä mitä, onko mä jotenkin unissani tilannut. Mut ei muuta kuin palautukseen ja korjataan sillä välin kaikki muut viat, kun odotellaan. Kelpaako tää niille enää? No kyllä kai se kun sen putsaa, niin Pikku putsi, niin mikäs sitten? Pitäisikö vetää yli no, nyt sinne? kädet on öljyssä, niin vois ton öljyn nafta voida. Niin, voi öljyn vuoto, se voitaisiin tehdä. Saamari on muuten kipeä tää. Murtunut. Se on ihan turvonnut. Oi, kato, ihan nakinäköinen. Vaikka Victorilla onkin sormi nyt aivan liiskantunut, niin nyt ei auta itku markkinoilla, koska ruosteet ja öljyvuoto pitää saada fiksattua. Eli turbosta pitää saada öljynpaluun laippa irti. Tähän toiseen pulttiin pääseekin helposti käsiksi, mutta tää toinen onkin niin syvällä, että tähän ei meinaa millään tavalla yltää. Pitäisi keksiä uusi öljynpaluusysteemi. Täällä on nyt työkone jotain liittimää, niin nehän on. Korjaantuu moottorin vaihdolla. Niin, no sekin. Mikä me laitetaan? V6, AM642. Miksi? Semmonenhan maki. Katsotaan sitten, kun saadaan vähän näitä muita projekteja pois alta. Posautetaan tää mosa. Ei, tehdäänpä niin. Joo, vedetäänpä tähän konetiltti. Pitäisikö meidän laittaa semmonen amispatentti, että semmonen ihan kunnon mäski? Joo. Mä haluan laittaa nyt paksusti tähän, kun tää on niin aamunen ottaa irti. Okei, nyt on niinku mallia amis. Oiskohan se hyvä tolle? Joo. Toivottavasti se nyt ei vuoda sitten. Tähän sitten parempi, kun vaihdetaan moottori joskus vähän parempaan, niin tehdään sitten kunnon öljylinjat. Joo, sillä välin Niklas asentaa tuolla öljynpalauta takas kiinni, niin mä ajattelin palauttaa nyt tän mun starttimoottori. Ja mä huomasin, että tää on muuten aivan älyttömän helposti tehty Trodolla. Jos verrataan yhteen toiseen sivustoon, jonka kanssa mulla on ollut vähän ongelmia. Täältä siis vaan valittiin tilauksesta tuo osa ja sitten laitetaan syy, että miksi ei sopinut. No niin, ja tuosta otetaan vielä kuva niille todisteeksi. Noin, ja sinne pyyntöä menemään. Okei. Nyt on kiinni. Onko näin? Oli työmaa. Mutta onko se nyt kiristynyt? Nyt se on kiinni ja nyt se ehkä kestää. Nyt voitais piirtää tänne, kun meillä on nyt öljyvuoto tehty ja puslet on vaihdettu. No startti ei ole vielä, niin pitää odottaa. Siihen pitää lisätä nyt ruoste. Sitä on aika paljon. Mutta tehdäänkö joku kiva homma nyt välissä? Ei. Tehdään joku kiva homma välissä. Ei. Tehdään tää, lukot, näppylät. No laitan ne Lukkoon kiinni. näppylät. Ei kun ei merkata vielä, kun mä en oo varma, onko ne oikein. Kato! Tätä mä oon ottanut pitkään. Nyt saa. Nyt on makia. Jo tämähän ei oo tosiaan lukko, vaan tää on ulostulo. Eli jos me halutaan vetää hydrauliikat, niin... Ulosotto. Joo, oli se vitonen. Ui saamari. Mutta tää on jostain syystä jumissa, niin meidän pitää joskus ottaa jakolaatikko auki. Lukon näppylät on asennettu. Seuraavaksi
ruoste. Yes. Eli silloin vuosi sitten, kun me hitsailtiin tätä Mersua, niin tänne rungon ja korin väliin on päässyt jäämään tää yksi kohta, mikä on kokonaan jäänyt silloin huomioimatta. Tän lisäksi täällä korissa on toinenkin kohta, joka pikkasen kupliin, joten nyt täytyy ottaa vaan teräsharja käteen ja koittaa puhistaa nämä mahdollisimman hyvin. Okei, Niklas lähti ajaa jotain rahtiautoa nyt tässä välissä, niin mä voisin viimeistellä tämän meidän pohjan nyt. Katsotaan, että mitä se on saanut aikaiseksi täällä. Se on kuulemma putsannut ja laittanut fosforihapot ja kaikki. Tsekataan, että miltä täällä näyttää. Aivan. No ihan hyvältä näyttää, ei ole ruostetta enää siellä. Sama homma on näköjään tuolla myös. Nyt vielä pikku putsaus rasvan poistolla ja sitten epoksi päälle. Koitetaan putsata nää sillä, että maali tarttuisi vielä. Ja nyt kun se on putsattu, otetaan meidän viiteävän epoksi maali täältä. Tätä me käytetään aina. Ja maalin sekoitukseen voi käyttää sitten tämmöstä jäätelökuppia tai pikaria, miksi tätä nyt sanotaan. Tuo on varmaan ihan hyvä. Ja lopuksi vielä koveeta. Ja tätä voi sitten sekoittaa ruuvimeisselille ja sitten vedetään pensselillä pari kerrosta tätä ja kun se on kuivunut, vedetään vielä massa päälle. Okei. Voi olla, että pari-kolme kerrosta saa vetää tätä. Että se varmasti kestää sitten. Eiköhän se on hyvä ekaksi kerroksiksi. Sitten oli vielä tuo yksi kiva paikka tuolla alla. Okei. Se on nyt niin valmis, kun sen saa. Pohja on maalattu. Ja sit kun startti on saapunut postissa, niin tullaan jatkamaan. Sitten vedetään vielä massa pohjaan, niin se ehkä kestää sitten ensi katsastukseen asti ainakin. Ja nyt meillä on sitten enää vaan kivoja juttuja jäljellä, kun tuo pohja saadaan valmiiksi. Okei, G-Mersu-remontti jatkuu nyt. Kaikki osat on saapunut, tai siis startti oikeastaan vaan. Ja nyt meillä on tullut myös apumies paikalle. Päivää. Ja viimeksi kun sä kävit täällä, niin täällä oli kauheat peijäiset käynnissä. Joo. Halli oli vähän niinku pommin jäljeltä. Me jotakin kuulin silloin. Joo. Saatais olla tapahtumassa, mutta en yhtään tiedä miltä se näyttää. No me voitais katsoa. Käydään vilaas. On se ainakin erinäköinen kuin viimeksi. Ei yhtään huono. On valot ja systeemit. Reliantti on ilmestynyt siihen. Ja nyt on kaikki täällä. Ei oo enää niinku tuolla varastossa kaikki pitkin poikin. Kelepaa. On porakamekki päässyt kunniapaikalle. Joo, siinä ei oo enää tätä johtoa, että sitä ei enää voi ottaa käyttöön. Joo, startti tuli. Ootella, että Niklas tulee paikalle, niin sitten laitetaan G kuntoon ja sitten varmaan lähdetään vähän huuattaan. Onko Mersu taas tänään suosi? Mahdollisesti. Onko hiluksi kanssa? En tiedä. Pitää katsoa, jos keretään. Saa nähdä. Okei, Niklas on myös saapunut paikalle. Täällä meillä nyt pitäisi olla oikeanlainen startti. Mitä veikkaatte, miten käy? Ota ne kavat. Mä voisin siis sen verran sanoa, että Trodohan siis otti vastaan sen startin, joka oli ihan öljypaskassa ja naftassa. Ihme kyllä. Mä vähän putsasin sitä, mutta rahat tuli tilille. Ja mä itse asiassa tilasin ton muualta, koska Trodolta se oli loppuvarastosta. Niin olisi joutunut muutaman päivän kauemmin ottaa. Niin nyt, että saadaan tää nopeasti tää homma valmiiksi, niin mä tilasin sen muualta. Nyt katsotaan, kannattaako se. Nythän tää näyttää vähän isommalta, kun se entinen oli vähän pienempi. Tämä näyttää nyt vähän siltä, että se saattaa ehkä olla oikea. Eikö se ole aika lailla sama? Seuraavaksi varmaan koitetaan laittaa kiinni ja toivotaan, että moottori lähtee vielä käyntiin ja kone pyörii. No, ja painaa jonkun verran, niin tätä on vähän hankala käsitellä. Nyt kun mä seison täällä renkaan päälläkin. Moottorinosturilla starttipaikalla. Niin. Ei tämä varmaan mene. Ei se mene. Onko se pakko vetää tuota alakaan? On se. No. Menikö sinne? Joo, me koitan saada pultin reikä.
Eikö tiedättekö mitä? Tähän reikään ei saa pulttia. No, se on rakennettu eri lailla tämä startti. Tai ainakin mitä minä nyt sormella tunnustelen. Siihen pitäisi laittaa pinnapultti ja mutterilla kiinni. Elää viitti. No siltä se vähän tuntuisi käsikopelolta. Pitääkö me ottaa pois? Pitää. Voi siru vielä. Joo, ei siinä saa pulttia. Miksei sitä voinut rodolta vaan tilaa? Piti saada. Eikö mitään? Tää punainenkin semmonen. Eikö siinä on kiertäjä? Eikö niin? Eikö joo, me laitettiin pultti väärästä paikasta. No Se niin. tulee takapuolelta, ei sittenkään mitään. Joo, noin se on. Joo, se on vähän epänormaali. Niin, se oli oikea. Oli joo, oli. Siru vielä, nyt tulee jostain pois. Ei muuta kuin takaa. Tää on oikeesti niinku kuorma-auto. No niin, monessa on jopa pienempi. Nyt. No niin. Joo, se pitää tältä takapuolelta laittaa no pulli. Olisiko siinä? Ihan kuin tuot. Mikä saamari? Näytäpä missä se on se pultti. Semmonen kultainen. Just näkyy ylhäällä. No se on jossain tuolla. Siinä se on. Mut nyt se on ainakin kiinni. Nyt meillä on uusi startti kiinni. Piuhat kiinni ja Ei oo vielä kiinni, mutta pian on. Näyttää tosi ergonomiselta tää työskentelyasento. Joo, tää on ihan tuttua hommaa meikä. Saikulta kuulostaa. Mulla on vähän. Onko se siellä? Sitten vielä nuo virtapiuhat kiinni. Sitten rinnosinunkin seiten tosta palaan. No! Se on hänessä. Ja heräte on kiinni. Joo, heräte on kiinni, sitä vaan miinuskaapeli akkuun paikalleen. Sitten koitetaan. Palaisko tää auto? Nyt meillä on oletettavasti kaikki osat kiinni. Seuraavaksi käännetään avainta. Mitä? Hyvin. Joo, kato kun aiemmin piti aina sahata vaikka kuinka kauan. Just. Nyt se lähtee heti. Joo! Katsotaan, että lataako se vielä. Ei lopu akku metässä. Täältä vaan laitetaan noin ja vähän täältä, että pitäisi näyttää. Ei lataa. Eikö? 11. Eikö ottaa vähän kenkää? Anna tosta kenkää. Eikö se siitä? Vähän heikko kuin 12.3. Oikein riitä. Sehän pitäisi olla joku 13-14. Niin pitäisi. Niin. Joo. 11.65. Ei muuttunut melkein yhtään. Joo. Ei se latta. Kun nämä on kyllä vähän kärsineet nämä liittynyt. Oho, oliko siellä vielä? Nyt räpsähti. Räpsähti täällä asti, mutta Miksi tuo palaa tuo valo? siellä on virrat päällä vissiin se autossa. Niin, no jos siinä on päävirta pois päältä, niin miksi se saa palaa valo? Miten voi palaa? Nyt se on pois päältä. Se ei varmaan ollut ihan kunnolla. Joo. Katkaiseeko se kaikki virrat autolta? Ei, kun täällähän menee vielä. Valoille menee joku oma. Tää on ihan patentit nää sähköt. Mut nyt mä haluan 10 millisin, otetaan tuo akun kenkä irti, että ei kärähä tää auto. Oi. Saanko me kattoo meidän kameralla, saanko me näkyy No viisi? katoppa, kun sä oot tommonen sähkömies. En me kyllä sähkömies, mun kaukana Oot sä siitä. enemmän sähkömies kuin minä? B+, joo, virrat ja heräät. Ihan oikein se pitäisi olla. No niin, nyt. Joo. Pitäisikö nyt koittaa? Mut nyt varmaan meni sulaankin, kun tää vähän säpsähti. Kato, ollaan lisää. Joku on laittanut valotkin päälle. Miten ne on kytketty nyt? Miksi ne palaa nyt koko ajan? Ne saa jostakin virran. Mikä juttu tässä on? Siis tää on ihan sekaisin tää auto. Ei sano mitään. Menikö meillä nyt? Päävirta muuten vielä. Niin joo. Nyt pitäisi olla päällä päävirta. Joo! No niin, nyt toimii. Niin. Nyt vois mitata, että mitä se sanoo, kun 12.15 on nyt lepoja nyt. Heikonlainen.
No mennään sillä, se on aiemminkin toiminut. Niin. Eihän tää tarvi edes virtaa. No voi lisää valot ja viinissi nyt jos kauheasti. Niin, mutta eihän se tarvitse tuo moottori mitään. Niin. Eihän, joo, tähän käy siis ilman laturia ja akkuakin. Joten kuten tällä. Täällä meillä oli nyt tää yksi tuuli. Tää tuli niinku tänne. No niin, sitten tällä. Työkaluassan koneella kiinni. Joo, tää on muuten näppärä. Jos tekin tarvitte esimerkiksi näitä milvaukeja akkukoneita tai muita korjaamotyökaluja, niin tässä mulla on teille alennuskoodi, jolla te saatte kaikista yli 100 € tilauksista pikkasen alennusta. Tuleekohan tosta peijäiset? Ne ei sano niinku mitään. Miten testataan? No, vois aloittaa vaikka sille, että mittaa tuleeko moottorille virta. No esimerkiksi. Niin kuin vois... Niin. Niin se on siinä. Joo. Mutta tähän pitäisi tulla helppo. Tai ettei oo joku liitos löysellä hapettunut tai jotain. Joo, kun näin ei sano mitään nää pöyhkiä. No se toimii. Mikähän näistä on mikäänkin? Tuo on ihan hyvä sanoa mitään. Miten ne on vaan sulaki sitten? Se voi olla sulaa. No yksi sulake puuttuu kokonaan. No, miksi? En tiedä. No! Onko meillä tommosia sulakkeita, kun täältä nyt puuttuu? On. Onko? Joo. Kun meillä on nyt tää työkalu sen kaapista, niin oiskohan täällä nyt semmoista sulake-lajitelmaa? Ei, tuossa! Eikö tossa on? Oh. Joo, otetaanko mukaan nää kaikki? Joo. Okei. Se olisi asennettu. Mitä sitten? Oliko meillä muuta? Oven tiivisteet. Vinssin naru. Se. Vaihdetaanko tiivisteet nyt kun Kyllä. meillä on ovi auki? Kyllä. Tää on kato ihan finaalissa. Ja vedetkin tuli sisälle viimeksi. Kokeile, kun säkin muistat millainen se oli. Nyt on hyvä. On todella. Sulla oli vielä joku asennus täällä. Joo, narun vaihto. Oliko sullakin vinssi? On, mutta se ei toimi. Ei. No joo, ehkä me yhdellä pärjätään. Eikä täällä mukaan ole vapautusta. Ei. On täällä vapautus. Ei oo totta! Oli se. Joo. Varmaan olisi pitänyt käyttöohjeet joskus lukia. Miten me ollaan näin pässejä oikeesti? On se vähän joskus ottanut voimaa vastaan tämä naru. Joo. Täällä meillä nyt on tämmönen. Tää näyttää nyt jo kättelyssä laadukkaan. Sitten vaan. Meniskö se sinne? Joo. Joo. Laittaa tuosta menemään. Se on ihan hyvä pointti. Vielä. Joo, siinä on hyvä. Auto pihalle. Joo. Onko G-Wagoni nyt korjattu virallisesti? Nyt on korjattu ja seuraavaksi. Onko tätä autoa vielä esitelty? Ei oo oikein Pitäisikö koskaan. meidän ottaa vähän tsekkiä, että minkälainen vehe tää on? Laittaa kiinni, kun kauhean meteli kuuluu. Ei kuulu mitään muuta, mutta täällä meillä olisi tämmönen. Tää on vissi joku hiluksi. On vähän korautettu ja on snorkkelia. Hyvin vahvasti diuhengellä menty. Ei, on nyt tehty. Snorkkeli on ite tehty harmasta viemeriputkesta. Aa. Lommot on ite tehty ja... Onko sun toimesta? No, tuo lavaankylki on minun toimesta. Joo. Elevat on minun toimesta. Joo. D4D. D4D. Puskuria me vähän leikkelin, kun se oli maastolla vähän haitolaa. Vetelin muovit pois alta. Mutta mä oon varautunut tällä kertaa myös. Niin on Mulla on mä. yksi juttu. Mulla on täällä tämmönen.
Jos tulee nälkä, Sulla on hyvät valmiina. Niin joo. nälkä, niin voi Joo. imaista Mä tarkoitin niinku kumisaappaita. Nää on vedenkestävät näin. Mulla on tämmönen. Nääkin on kyllä, pitäis kyllä pärjätä, mutta lähdetäänkö me huuottaa? Meillä on radiopuhelimet, mitkä ostettiin silloin sieltä, kun haettiin tää auto. Joo. Niin voitais ottaa radiopuhelimet. Joo, käy hakee vitriinistä. Vois. Tankit täyteen ja vetoja. Varmaan aika Kävikö sä tankkaa vielä? Emme oo raskinut tuota tankkaa. Se on tankki aika tyhjä, kyllä mä jonkun verran sille raskin laittaa. Hei, tehdään semmonen juttu, että sä oot auttanut meitä niin paljon, niin lyön tankki täyteen Meinaatko? Joo. Kiitän. Tossa meillä on lähellä Se on vähintä ST1. mitä me voidaan tehdä. Niin, meillä on ST1 Joo. tossa lähellä. Hae radiopuhelimet. Haetaan, pitää varmaan parista vaihtaa. Sitten kun muistais vielä, että... Ei kyllä näissä on akku tyhjä. Meillä on paristoja noissa. On joo. No niin, lähdetään helmikahvila eteen. Kuuluuko? Eikö miten tämä peli? Mikä kanava sulla? 8 lukkeja Mä tuossa. aletaan... Poliisit soittaa. Halo. No niin, laitapa hiluksi huutamaan. Mä haluan kuulla se äänen. Sitten jos jäähän tien varteen, niin saa lyö hällä väliä valot päälle. Jaa, sulla on tommoset oikein. Joo. Mitä et säätää? Loppu akku tästä autosta nyt. Nyt jo. Joo. No niin, nyt voi matka alkaa. Isä, tässä on pakki. Onkohan tää rikki nyt? Eikö siellä on ne kepit päin? Pitäähän meidän pakki saada päälle. Sitten ei mene yhtään vaihteet päälle. Joo. Meidän autossa on joku, tai meillä on tapahtunut joku asennusvirhe, kun meillä ei mene pakki päälle. Jaa, voi vittu, mikähän se Ei mitään. Mulla on hajua. Jostain ihmeen syystä nyt kun me saatiin nämä kaikki puslat vaihdettua, niin nämä vaihteet ei toimi enää laisinkaan. Tää menee kyllä ihan säätämiseksi tää homma. Aina. Heti remontti. Aina tulee peijäisen. Se niinku yrittää, mutta joku virhe. Mä tiedän mikä ongelma on. No. Koska siellä oli ne vanhat puslat niin kulunut ja se on säädetty niille. Nyt kun siellä on ne ehjät puslat, niin sitten se pitää säätää niitten mukaan ne vaihevivustet. Haluatko sä tehdä se? Joo, mutta se on pieni peijäinen. Eihän oo tosta vaan... Niin, mutta kun tiedät mitä niistä säätää ja mihin suuntaan, se pitää vaan kokeilla. Jolla koita laittaa pakki. Heiluta keppiä. Pakille. Nyt on pakki päällä. Eli vetääkö se sen taakse sitten? Se pitää olla tuolla ylhäällä. Eli laita se ihan ääriasentoon. Kummin päin se tulee siihen. Niin onko pakki nyt päällä? No niin, mutta nythän täällä toimii kaikki muut vaihteet. Eli vika on se, että ne ei oo synkässä ne 2 muuta keppiä ton pakkikepin kanssa. Miltä vaikuttaa? Oliko se pakki silloin se liimätä katettiin poista? Oli. Joo. Joo, vähän peijaiset, mutta Vihtorilla on vissiin täällä homma ihan hyvällä mallilla. Joo. Nyt Puuttuu taitaa... enää se yksi mutkuri täältä. No, muuten vissiin toimii laatikko. Kyllä. Niin sokka puuttuu vai? Joo. Se on tossa, mä näen sen. Onneksi mulla oli sellainen romusuperi ennen tätä. Niin muistaa sitten, että Joo. jäänyt mieleen. Mutta täällä on... Joo, se oli nopea fiksi. Joo. Tikkaat on fiksattu. Tämä reissun pysyy. Niin, toivotaan näin. Muutama pultti vielä kiinni ja sitten varmaan päästäänkin lähteä. Pitäisikö sitä vielä testata, että toimiiko ne vaihteet? Testaappa. No niin, mä suoritan koeajoa, että toimiiko nämä vaihteet. Pakki näyttää ainakin toimiva. Tuolla on joku vaihe. Ykkönen. Eikö se pelaa? No niin, vaihteet toimii. Seuraavaksi otetaan kohteeksi varmaan Koiviston Montu.
Sä tankkaat tän, niin mä tankkaan tuon hiluksi. Ok tehdään niin. Mä teen tankin täytään. Noin vaan. Kiisseliä tankki täyteen. Paljon tässä on voimaa? Joku 200? Ei oo, pitää 126. Ai siinä. Ei tuu ainetta mulle. Nyt alako tulee. Niin. Ja hetki meni vähän. Kyllä tuolla jo hoki päässä. Joo. Lähetään kokkeen. Lähdetään tsiikaille mitä näyttää. Jotenkin mulla on semmonen fiilis, että jotain jäi tekemättä tai kiristämättä. Esimerkiksi. No sehän selviää. Joku lähtee irti. Nyt ollaan lähellä sitä paikkaa, missä me silloin syksyllä käytiin testailemaan. Mulla on vaihteet vähän hukassa. Joo. Laita nyt joku sieltä. Siinä on joku. Nyt on kyllä semmoista kyytiä. Mä en pihalla. Onko sä pihalla? Joo. Mä en halua enää olla täällä. Jollakin haisee vähän kytkin tai joku täällä. Varmaan mulla. Tai sitten tuo G. Ai kun katsoo tuota, miten se ajaa sillä vehkeellä. No se. Nyt se tulee. Mitä väistä. Tuo se uudestaan vaan. Ei hyvää päivää! Tää auto ei kyllä kauaa voi pysyä ehjänä. Onko se G, missä haisee kytki? Oh! Varmasti. Kun tossahan tosiaan vaihelaatikko on aivan loppuun. Mä en muista näytettiinkö, mutta sehän siis se kardaani heiluu laatikon päässä. Siellä ei oo varmaan laakeria enää. Niin, pitää varmaan jossain vaiheessa sit kun tuo sanoo itteensä irti, niin mikä me laitetaan? D4D. Kyllä. Hei, miten jos mäkivetokisa? Otetaanko joku vetokisa? Tarviis lukot eteen, kun tässä käy näin muuta. Oppa vauhti vähän kesken. Puuttuu ne lukot eestä, niin ei se nouse tommoset. Mulla on sama vika. Ai siinä ei oo lukkoja ees. Ei, se pakoputki tippuu. Putki! Putki! Pakoputki irti! Mut se on varmaan kun työntää vaan. Joo. Saa olla kuuma. Varmaan kun annettu vähän kenkää, niin sinne vaan. Onko se ollut pelkästään tuolla klemmarilla? Eikö täällä on tämmönen? Joo, joo. Siinä on. Joo, No niin, hommat jo.
Hyvin näyttää kulkeva. Pidetään hengissä vielä tää mehe. Ne joo. Ei oo varmaan ikinä saanut tolleen kenkää. Lähdetäänkö huuattaa sinne suohon? Lähdetään koittaan sinne. Joo. Joo, vähän matkaa tämmöstä nättiä, mut sitten jossain vaiheessa pitää kääntyä sinne sivultielle. Joo. Pysyykö peräs vielä? Joo, pysyy meen ihan niin pahalta huijaa noi monttujen tuoksilta. Me pysyy. Joo, mä annoin vähän kenkää tuolta. Tällä viittiin vetää vähän lujempaa varmaan. Sehän on. Se oli tossa... Se sääli sen nauhoitin, se menee. Me voidaan tehdä tälleen vaan. Täällä on ihan hyvä reitti. Antaa kunnon hanaa. Oi, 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 oi. Eikä! Oi, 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 oi. Hei, tää on se. Tää on se, missä mä olin ei mennäänkö tonne oikein. Mutta tää ei näytä nyt niin pahalta, ainakaan tää alku kuin viimeksi. Mä kokeilen. Joo, me katsotaan miltä se näyttää. Joo, eihän tää se oo paha vielä. No meipä lähde perään, jos se näyttää oo pahalta, niin me pysytään. Tilanne päällä. Keillä päästä? Tulee tuolilasiin asti melkein tuo puu tuossa. Sulla oli kirves. Hei, onko sulla kirvestä? Oo. Ei muutakaan. Pitää varmaan alkaa mettätöihin. No hiluksi mies hyvin varustautunut, kun on kirveet ja kaikki. Mistä me vedetään poikki? Tosta. Ai. Joo, hiluksimies on taas pelastanut päivän. Kyllä. Oliko se kirvesmise? Okei, Makia. matka jatkuu. Nyt näyttää tuo. Oliko se tässä? Ei. Vielä on vähän matkaa. Ah. Ollaanko me oikeassa paikassa? Kyllä mun mielestä. Ei kyllä olla. Ollaan. Tää näyttää vähän eri paikalta. Viittiinkö mennä? Täällä ei oo mitään mihin me saadaan kiinni tätä autoa. Me ollaan jostain kohtaa käännytty väärin, kun tää ei oo ihan sama, mutta tuo on vähän märän näköinen, ei vitti varmaan upottaa tätä autoa, kun ei saa pinssiä kiinni mihinkään. No joo, ei sitä ehkä kannata riskeerata vähän. Ja koittaa kääntää ympäri tässä. Ei perne. Hei joo, tästä me mentiin muuta. Nyt mä muistankin sen. Joo. Joo, nyt taisi löytää oikea reitti. Nyt näyttää tutulta. Joo. Vai? Noniin. Oi saakeli, vähän alkaa jännittää jo, että mitä siellä.
Tässähän se oli. Oi. Pitäisikö meidän käydä kattaa? Hei nyt ollaan muuten justiin siinä paikassa. No niin. Uskaltaako se lähteä kokeilemaan? Vähän kyllä nyt herää epäilyksen peikko tässä. Ymmärrän. Se jäi niinku just tähän. Ei ollut tää, se oli tossa vähän ei. Oliko niin? Eikö tähän se jäi? Miten jos mä vielä katot tonne? No meidän. Joo, Kato silloin, ois tullut samalla lailla silloin viimeksi. Ei tää uppoo tälleen pikkuhiljaa. Ei oo. Muistatko sä, kun me rämmittiin meneen täällä? Muistan. Ei hyvä, ei. Tossa, oliks se tossa? Oli. Tosta me oltiin jumiin. Oli muuten se väärä. No niin, mutta kun alla pohjaa ja siitä läpi. Ei viitti koittaa. Vielä Ei sillä kyllä. perinteisellä tyylillä. Ei viitti. Tuo on ihan pirun hyvä. Tossa on oikeesti puoli metriä vettä. Pyyttiin vaan tuota kirvestosta pois hankalia asiakkaita varten. Sulla on täällä kaikki systeemit. Täällä on kaikki. Jaa, tommonen oikein. Joo. On niin pomppista kyytiä tuolla gamerissä. On se tässäkin. Sulla on joku kamera tuossa. Mistä? Peruutuskamera. Niin joo. Lavakaaressakin. Näyttää vähän märältä. Näin, näyttää päätä nyt. Kieltämättä on vähän märän näköistä. Mä menen tänne vasuriin, olisiko tässä joku? Hei, täällä on joku reitti. Joo, tänne näin. No niin. Kato, merkki. Joo, se oli vähän pahan näköinen. Ja se ei ole ihan niin pieni kääntöseikka tuossa Mersussa. Niin se. Me ei luota, että tää taittuu näistä kantojen väleistä. Ei taittu se. Onkohan tuo oikea suunta? Se on poleittanut niin, että se on lentänyt jostain ikkunasta. Äänimerkki. Jos ei tuo kuulu, niin sit se on kyllä. No niin löydä. No niin. Oli se tuolla väliin. Joo, tosta ei tiedä. Niin. Joo. No me voisin tästä melkein lähteä, jos me tästä pääsin jotenkin näitä istin. Joo, tonneko menee niin? No, ei mitään Ei mitään, oli mukava. Pitää käydä kyllä joskus uudestaan. Käydään uudestaan, joo. Joo, kiitoksia asennusavusta taas. Kiitoksia seurasta ja Me palataan varmaan taas huijausmersun asennusten parissa. kyllä. Okei. Me lähdetään vielä revittää johonkin. Koittakaa pärjätä. Voi tulla puhelua vielä. Että... Joo. No niin, moro. Joo, moro. Hei! Otatteko te tuo? Vois ottaa, joo. Joo. No niin. Yes, moro. Okei, lähti, mutta me käydään vielä kokeilemassa. Jos me saatais testattaa viiksiä vähän. Ai, tää kiertää vaan tällä. Päästäänkö me tonne? Miltä näyttää? Huonolta. Okei, sitten pitää mennä varmaan tähän suuntaan. Tultiinko me täältä? Joo. Olisikohan täällä joku? Näyttää vähän siltä, että mä en tiedä. Milloinkaan me päästään täältä?
Vähän kapenee tää reitti tässä koko ajan. Mitä tässä lukee? Ampumarata-alue. Okei. Kyltin toiselle puolelle ei voi kyllä mennä. Hei, me käytiin täällä automeltisepän kanssa kerran. Ai joo. Joo, nyt mä muistan, joo. Tästä mä ajan. On vähän kiviä. Nyt menee kamerat ja kaikki. Tulee pout mukaan. Ei hyvää päivää. Mä voisin mennä tänne katolle tästä. Oi, peili. Oi, kun kuulostaa ikävällä. Nyt kolisee. Oi. Mikä ojaa? Saamari. Tuli halkeaman tuulilla siinä. Ei mä en nähnyt. Näin syvä monttu. Mitä peijoonia tää nyt on? Mikä tää paikka on? Mitä saamaria? Pikkasen kun säikähin. Äijä leisi syliin. Mä koitan. Puskuri ottaa vähän, mutta aja vaan. Kyllä lähti. Siis ihan saamarimoinen monttu. Tuulilassissa on nyt pieni semmonen... Tuulilasta saa halkea. Pitääkö laittaa tilauksia ulos? Joo. Puolasta. Joo. Me tultiin takas tähän hiekkapaikalle nyt. Mennäänkö sä vetää? Ylös tosta. Ei kyllä mee. Sä kippaataan vähän. Eikö ei pitäis jaksaa Ei se mennä. jaksa mennä. Pitäisikö koittaa vinssillä? Pitäisikö koittaa? Pitäisikö läpäillä? Saataiskohan me se johonkin tuohon? Olemme jumissa. Okei, nyt mä... Kokeillaan, saataiskohan me tuo vinssi nyt johonkin kiinni. No nythän meillä on fiksu systeemi, kun toi saa ton vapautettua ton. Olisiko tuolla jotain tarpeeksi isoa, että sais vähän... Eiköhän? Saadaan testattua tämä, että... Eli noin. Sitten vaan... Joo. No niin, vinssi ja pina. Ei, persessä tippu. No saako tää peijoni vielä takas? Mikä tuolla roikkuu? Täällä on joku letku irti. Pikkapojalle. No niin, nyt vois mennä pyörittää vähän vinssiä taakse. No, Tää menee nyt väärältä puolelta tää naru. Tää taas tänne. No niin. mitä nyt? Kokeillaanko laittaa kiinni? Joo. Kestäisikö tämmönen? Juu. Ja nyt laitetaan tää suoja tähän. Niin, sehän on ihan tarkoituksella varmaan siinä. Kokeillaanko tolleen? Kokeile. Jos sais autoa vähän eteenpäin. Tämähän on vinssi testattu. Ja pitää kilata löysät pois jotain. Joo. Hei! Nää jaksaa hyvin. Joo. Tää
Niin on. Vinssi näyttää toimiva oikein hyvin, eli sit kun me joku päivä joudutaan oikeesti johonkin pahaan tilanteeseen, niin meillä ei pitäisi olla minkäänlaista hätää. Jos sä tarvit sun oman mönkijän tai maastoauton vinssiä, niin tääkin vinssi on hankittu täältä hullun myllyltä, ja täältä näitä löytyy aika moneen lähtöön. Tämmöiseen painavaan maastoautoon saisi ehkä olla vähän kookkaampi vinssi, mutta kyllä tällä pitäisi pärjätä, jos oikeesti joudutaan jumiin. Se on myös ehkä hyvä pitää mielessä, että akku ja laturi on kunnossa, koska tää vinssi kuitenkin syö aika paljon virtaa. Ja koska meillä on akku ja laturi aivan finaalissa, niin meidän tuurilla meillä tulee tänään vielä käymään jotain. Kaikki on sekaisin täällä hytissä. Joo, kaikki on lentänyt täällä ihan miten sattuu. Se on hyvä, kun sais kerralla tehtyä koko auton, mutta se on niin kallista, että ei ole aina mahdollista. Mistä kuulostaa tää auto? Miltä? Ei, mutta se on tuo... Vähän väliä tuo laatikko. Ei, mutta se on vakionakin tommonen. Alkaa olla niinku lounasaika, kello on tällä hetkellä... Se on 2:30. No niin. Mä otan pelkää hampurin. Eli yksi Sammuta tommonen- tää paska. Ei kun, ei täällä käy. Ei No joo. Yksi tommonen McCrispy hampurilainen pelkästään. No mitä että? Niin mä en nyt tiedä lähteekö tää näin käyntiin, kun sä sammut. No sehän olisikin mennyt. Ei lähde. Ei. Ei. Ollaan oikeesti Mäkkärin luukussa jo. Ei. Pystyykö sen työntämään käyntiin? No varmaan. Ei hyvää päivää. Ei saakeli. Ei mä luulen, että sä tajusit sen, että akku on tyhjä. No Onneksi hyvin lähti joo. Kauheen jono autiossa. Heti saman tien kun me Niin. Mennäänkö me tohon pihalle syömään? Afre aukiskeli pihalle. Niitä on pöytää. Niin, pitää. Niin jätetään tää hurisemaan johonkin tänne. Pakko Niin. jättää, kun tässä loppuu akku muuten. Niin joo, ei voi sammuttaa. Meinasko mennä? Meinasin sammuttaa. Jätetään tää vehenylaturin tuohon. Ja Voi olla ihan hyvä. Toivotaan vaan, että kukaan ei sitä näppäse tuosta. niin. Hieno mopo. Onko Inoksi? Mäkin, mulla on ollut kans joskus sellainen. Ei saanut. Nyt on derby. No. No niin, nyt saatiin Gamersusta monta vikaa korjattua. Siinä on kyllä vieläkin on jonkun verran hommaa, mutta pahimmat viat on korjattu ja käytiin vähän testaa. Oli hauskaa. Kiva, että Luke tuli kans mukaan vetää vähän enskaan. Mutta tää video on varmaan tässä ja me nähdään ensi videon parissa. Se on moro. Mitä ensi videossa tapahtuu? Asennetaan varmaan Gamersuun vähän juttuja, mutta niistä lisää sitten. Osa niistä oottaakin sillä hällä. Mm-hmm. Okei. Hyvästi. Hyvästi.